Radiohartaus. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Me elämme kirkkovuoden merkittävintä aikaa ja lähestymme kohta pääsiäistä. Tänään haluan kysyä sinulta, että milloin olet oikeasti, ihan aikuisten oikeasti tuntenut itsesi iloiseksi? Tai oikeastaan kyse ei ole pelkästään tunteesta, vaan olotilasta, jolloin tietää olevansa iloinen. Meitä suomalaisia on aika ajoin moitittu siitä, että emme osaa oikein näyttää tunteitamme. Tunteiden näyttäminen onkin eri asia kuin se, mitä me tunnemme ja koemme meidän sisällämme. Useinkaan meidän sisäinen maailmamme ei näe ulospäin. Joskus me nauramme, vaikka meidän sydän rinnassamme itkee. Näyttelemme jaksavamme, vaikka kamppailemme voimiemme äärirajoilla. Taivaallisen isämme edessä meidän ei kuitenkaan tarvitse näytellä mitään, emmekä voi salata häneltä mitään. Roomalaiskirjeessä sanotaan jotakin merkittävää. Siellä nimittäin sanotaan, että vain Jumala näkee ihmisen sydämeen, sillä hän on sydänten tutkija. Ja ihmeellistä on, että tuo sydänten tutkija on tänäänkin kiinnostunut sinun sisäisestä mielenmaisemastasi ja sydämesi tilasta. Hän tietää kyllä sinun arkesi moninaiset haasteet. Hän tietää sinun sairautesi, kaipuusi, kipusi ja yksinäisyytesi. Ja hän tietää, miltä tuntuu lähes musertua kaikkien noiden lukemattomien vaatimusten, pelkojen ja tekemättömien töiden keskelle. Ja tiedän myös, että monen elämästä ilo on oikeasti kaukana, ja se ei löydy tuijottamalla lauantai-illan komedialeffaa. Elämä on kaiken kaikkiaan monimutkaisempaa, haastavampaa ja työläämpää kuin meille on uskoteltu. Ja onko ylipäätänsä mahdollista löytää iloa, joka on kestävää? Iloa, joka ei ole kiinni minusta eikä ympäröivästä maailmasta, vaan jostakin aivan muusta. Jos sinulla on Raamattu lähelläsi tai vaikkapa puhelimen Raamattu-sovellus käsiesi ulottuvilla, etsipä sieltä sananlaskujen kirjan 17. luku ja sieltä jae 22. Luen sen sinulle tässä samalla. Iloinen sydän pitää ihmisen terveenä, synkkä mieli kuihduttaa ruumiin. Kyse ei ole siis minkään sydänyhdistyksen vuosilehden kansitekstistä, vaan elävästä Jumalan sanasta. Iloinen sydän pitää ihmisen terveenä. Näyttää siltä, että taivaallinen isämme ottaa meidän ilomme vakavasti, sillä sana ilo on mainittu Raamatussa monta sataa kertaa, riippuen vähän, että minkälaista ja mitä käännöstä me luemme. Ja jännittävää on, että puolestaan sanat onnellinen tai onnellisuus esiintyvät siellä vain kymmenkunta kertaa. Ilossa on siis kysymys jostain aivan muusta kuin onnellisuudesta. Ilo on jotakin, joka kumpuaa paljon syvemmältä ja sillä on paljon enemmän annettavaa meille kuin onnellisuudella. Mutta ilo on välttämätöntä meidän hyvinvoinnillemme. Se ei ole ylellisyyttä, ei valinnainen lisää, vaan elintärkeä välttämättömyys. Ilman iloa henkemme ja sisäinen voimamme murskautuu, elinvoimamme tyhjenee ja niin kuin äsken kuulimme, luumme kuivuvat. Mutta ilon kanssa meidän henkemme ja sielumme nauttii, se elää, se kohoaa. Meidän elinvoimamme uudistuu ja luumme vahvistuvat. Paavali kirjoitteli muutama tuhat vuotta sitten Tessaloniakkaan seurakunnalle, että iloitkaa aina. Rukoilkaa lakkaamatta ja kiittäkää kaikesta. Tätä Jumala tahtoo teiltä, Kristuksen Jeesuksen omilta. Välillä tulee sellainen fiilis, että Paavalinen on saattanut kyllä olla helppo kirjoitella tuollaisia vetäviä fraaseja, mutta miten ihmeessä voisin iloita aina? Miten voisin rukoilla lakkaamatta ja vielä kiittää kaikesta? Ja jos olen rehellinen, se tuntuu aivan liian mahdottomalta. Sitten jostain sydämeni sopukasta kuuluu jälleen ääni, hohoi. Ja ajattelen, että ehkä se on tuon suuren sydänten tutkijan ääni, joka siellä muistuttaa. Sefanian kirjassa sanotaan, että Herra, Jumala, se on sinun kanssasi. Hän on voimallinen, hän auttaa. Ja kuuntele tarkkaan, sinä olet hänen ilonsa. Rakkaudessaan hän tekee sinut uudeksi. Hän iloitsee, hän riemuitsee sinusta. Hetken aikaa pitää oikein maistella noita sanoja uudestaan. Ja kysyn, että välitätkö sinä taivaan isä ja väitätkö niin, että minä olen sinun ilosi? Sinun rakkautesi tekee minut uudeksi ja sinä vielä riemuitset minusta.
Voisiko siis ollakin niin, että todellinen ilo elämässämme on koko elämän lähde, ilo Herrassa, ja tuo ilo saadaan myös lahjaksi samoin kuin kaikki muukin Jumalan suuret lahjat. Ilo, joka annetaan meille vapaasti taivaalliselta isältämme, se on lahja, jota on tarkoitettu vaalittavaksi, kasvatettavaksi ja jaettavaksi. Hengen hedelmä, jonka Jumala istuttaa sydämimme. Se on syvään juurtunut, horjumaton varmuus siitä, että tapahtuipa mitä tahansa. Me olemme aina turvallisesti vapahtajamme rakastavissa käsivarsissa. Jeesus itse sanoi, olen puhunut teille tämän, jotta teillä olisi minun iloni sydämessäni ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Me vietämme kohta pääsiäissunnuntaita. Vietämme iloista hetkeä, jossa saamme sanoa, että Kristus on ylösnoussut. Tuo ilo on maailman suurinta iloa ja itse asiassa tuo ilo on koko maailmankaikkeuden suurin ilo. Kuolema on voitettu. Jeesus on kuollut sinun ja minun puolestasi Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ja sen takia me voimme yhtyä tuohon Paavalin sanoihin, että iloitkaa aina Herrassa. Aamen.